Heippa! Ja tänään mä ajattelin kuvata My Dayta. Mä en taas tiedä taaskaan tuleeko tässä yhtään mitään. Mä en varmaan tämän päivän aikana tee yhtään mitään. Mä päätän, että oikeesti mun on pakko tehdä jotain. Niin mä sitten päätän, että mä kuvan videon. Ja joo, kyllä mä oon sängyssä. Mä oon täällä varmaan pari tuntia. Joo, kohta tulee varmaan 2 tuntia täyteen. Ja mä oon vaan jutellut ihmisten kanssa WhatsAppissa ja näin. Ja sellainen YouTube ja Instagramia ja kaikkea ja mä katsoin taas tonne yläruutuun, mutta ei voi mitään. Kauhean lima tulee kurkkuun, kun puhuu silleen, että ei oo niin kuin juonut mitään vettäkään tai mitään tänään vielä. Mä justiin mietin, että mun pitäis varmaan kuvata taas videota, koska edelliseen sitä videosta on viikko ja mun olisi pitänyt kuvata se pari päivää sitten, mutta en ole sanonut aikaiseksi. Okei, mulla oli eilen ihan hirveen likaset hiukset, niin mua innostaisi kuvata silloin, koska mä eikö mennä suihkun toiselle puolelle. Mä käyn vasta illalla, niin nyt ne ovat puhtaat. Vaikka ne ei välttämättä näytä siltä, koska joo. No okei, kyllä ne puhtaat näyttää, mutta ne on vähän sekaisin. Oikeesti tiedä, mitä mä puhun, joten ehkä mä vaan nyt siirryn täältä sängystä etsimään itselleni jotain päälle pantavaa, koska mä en usko, että mä tällä mun yöpaidalla rupean kuvaamaan videota, joten ja korut mä oon saanut laittaa käteen. Tai siis ylipäätään. Korut mä oon saanut laittaa. Että ehkä se siitä. Mun piti aikoja sitten mennä toiselle puolelle, mutta mä oon edelleen täällä ja mä oon itse asiassa nyt menossa toiselle puolelle syömään. Äiti laittoi, että meillä on peruna ja jotain, en tiedä mitä. Mutta mä lähden syömään ja sen jälkeen mä luultavasti tuun kuvaamaan videota. Tai no, mä laitan vähän naamaa, koska mun mielestä on kivempaa kuvata meikin kanssa. Ei siinä, että siis mä en tykkäis mun ulkonäöstä, mä vaan tykkään kuvata aina yleensä meikin kanssa ja niin, että mä en tiedä taas mitä mä selitän, mutta mä lähden tuon toiselle puolelle syömään, niin enkä kuvaa sieltä mitään, koska siellä on muita ihmisiä. Mä tulin just tuolta toiselle puolelle syömästä, mä ajattelin, että oikeesti mun pitää laittaa tää naama kuosiin. Että mä pääsen oikeesti kuvaamaan, koska tässä on niin paljon aikaa jo tänään, että niin. Mutta katsellaan taas. Mä oon vähän huono kuvaamaan, mä tiedän, mutta tästä tulee mitä tulee. Nyt minä olen ready minun kuvaussessiooni. Mulla on tämmöset pienet nutturat. Koska ne on mun mielestä hauskan näköiset, niin mä ajattelin laittaa ja mä laitan pitkästä aikaa rimmelin, mä en muista mikä tän nimi on. Mutta tää oli pari vuotta sitten oikein semmonen niin kun joka puolelle kutettiin tätä huulipunaa. Eli tää on vähän semmonen niin kun levitetään vähän niinku huulikiiltoon, tän kuivaa laitan siihen semmonen päälle semmonen läpinäkyvä juttu. Mutta tältä minä näytän. Tässä varmaan nyppiä kulmat, se ei välttämättä näy siinä kamerassa niin hyvin, mutta ne on aika kamalat taas. Mutta lähdetään kuvaamaan videota. Kyllä, mulla on jäänyt tänään kuvaamatta taas. Yllätys! Mä en videon kuvaamisen jälkeen kuvannut tätä My Dayta, koska mun äiti tuli tänne. Ja päätti, että täällä ruvetaan siivoamaan ja järjestämään tätä mun kaappia. Elikkäs me laitettiin tänne mun mumman maalaamat astiastot paikalleen. Mä en tiedä kuinka hyvin näette noin, mutta siellä ne kuitenkin on. Ja mun pitäisi itse asiassa mennä niin pesemään mun kissan hiekkalatikko loppuun. Mutta mun pitäisi mennä myös iltapalalle tonne toiselle puolelle, koska mulla on ihan hirveä nälkä. Taas.
Vitsi, mä oon keltainen täällä valossa. Tuhlaan pahvilaatikkoja, mikä pitäis vedä pois, niin siellä oli mun kaikki astiat. Ja nyt me ollaan viety täältä mun kämpässä myös ylimääräisiä tuoleja pois, joten tässä päin me näytetään. Täällä päin on vain minun kaksi mustaa nojatuolia ja sitten tuolla on tavaroilla täytetty mun Bond-tuoli. Mun kaverit on nimennyt sen James Bond-tuoliksi. En osaa sanoa oikein. Mutta mulla on takki päällä, koska se jäi siis siitä, kun mä olin pesemässä jo ennemmin sitä kissan laatikkoa. Ja mulla oli ihan törkeen kylmä tuolla pihalla. Mutta ehkä mä meen katselemaan nyt tonne ulos. Mä en tiedä, otan mä sen kissan laatikon nyt vai sitten kun mennä tulee syömästä. Sammutin valot. Broksit jalkaani minus. Nyt taas hetken aikaan, että mä en oo kuhannut. Mä kävin syömässä ja mä asensin ton mun hiekkalaatikon uusiksi tohon. Oli raskas hiekkapussi, koska se oli täysin uusi. Mut mä ajattelin kyllä, että mun pitäis varmaan vaihtaa eri merkin kissan hiekkaa, koska toi ei oo kovin hyvää toi, mitä mä käytän tällä hetkellä, koska se tarttuu tosi kovaa sinne kissan hiekkalaatikon pohjaan. Ja se ei oo kivaa, koska se, sitten kun se tarttuu sinne, niin sit se alkaa haisemaan sekana. Mun valoisuus on tosi hieno, koska se tulee tuolta kattolampusta. Enkä mä kuljeta mun kuvauspaloja tuolta olohuoneesta tänne mun makuuhuoneeseen nyt, koska Suomessa on turhaa kuskata niitä. Nyt tällä hetkellä, kun mä en kuvaa mitään ihmeempää videota, mutta tää on ideeta. Musta tuntuu, että mä en katteen mut tänään, kun katsoin YouTube-videoita. Mä ehkä saatan editoida vielä näin kello 12:30. Mä saatan kuvata, editoida mun tämän päivän kuvaamaa videota. Mutta se jää nähtäväksi. Mä en osaa enää puhua siis yhtään. Että joo. Tässä vaiheessa yleensä ihmiset sanoo, että pitäis mennä varmaan nukkumaan, mutta mä en päässyt ainakaan yhtään, joten mä en mene ihan vielä nukkumaan. Että mä varmaan just editoin. Tai jotain sellaista, että jää nähtäväksi. Mutta toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään ensi videossa. Heippa!